Huhhuh, sepä oli seikkailu. Eli tosiaan, hyvää vuosikymmenen vaihdosta. Tää on nyt vuosikymmenen ensimmäinen Minecraft-video. Tää julkaistaan välittömästi vuodenvaihteessa. Tuo aikaisempi video, jonka me julkaisin noin puoli minuuttia sitten, niin tässä kyseisessä videossa mie siis tosiaan tein vuosikymmenen viimeisen Minecraft-videon. Nämä ei tietenkään tule olemaan minun viimeiset sanat tänä vuosikymmenenä, koska nämä on nyt kuvattu tälleen noin 10 tuntia etuajassa. Mutta tosiaan, tervehdys vaan kaikille! Täällä on Finky ja kaikkea muuta. Kiva. Mut hei, tosiaan. Hyvää uutta vuosikymmentä kaikille. Mie nyt päätin tehdä tän huvikseni ja mulla ei oikeastaan oo muuta. Miten teidän vuodenvaihde meni? Puhutaan hieman jouluperinteistä ja sitten me lopetan tämän videon nopeasti. Eli joo. Huhhuh. Luultavasti tällä hetkellä, kun tuo katsotte tätä videota, niin mie on mun isän luona. Siellä on myös mun pikkusisko. Niin siellä luultavasti katson, kun isäni ampuu raketteja, koska itsehän en vielä laillisesti saa sitä tehdä, joten sitähän minä en tee. Niin luultavasti sitä. Sitten mie syön siellä jotain ruokaa. Ai että, mun isko osaa muuten tehdä todella hyvää ruokaa. Samoin äitikin. Mut ai että, saa nähdä mitä mie teen. Toivottavasti teilläkin on hyvä vuodenvaihde. Ei kai tässä nyt muuta. Mie nyt tein tän huvikseni. Tööt, Finky. Näkemiin.